päivää vedessä terve. Ja sitten näin, että mä tahdoin vettä tai vissyä tuonne tuppiin ja sitten tiivistemehua, mutta ei oikeasti. Mä tahdoin tiivistemehua ja mahra. Mä puhuin mahrasta, että miten saa, miten tehdään mahraa. Mä näytin sitä vähän sitä puuta, niin ja voitan äänti näyttää. Ja sitten tää vissyä, se on ihan niin tuu. Vissyä tulee se ja hiilihan potetaan se. Ja mä sain ennen JVD-sormuksen munasta. Ja mun mielestä tätä ei siinä nähnyt YouTubessa. Ehkä on joskus englantilaistiedellä nähnyt. Mutta toripallon pelaamista. Otti ennen Sipoossa pelaamassa toripalloa ja tänään pelataan tässä omalla pihalla ja pamputellaan ja että mennään tuonne nurkalle vähän pelaamaan toripalloa ja niin edellä ja kyllä ja laitan videot sitten, missä mä otin sen nimen eilisessä. Tarot ja tomaatit tuli juuri videot katsottavassa, jos et ole vielä tainnut katsomassa. Oli P, mun vittu veli, eli Peetun taas tuolla Vuosaaressa. Esimerkiksi työtätteen ja tekemässä ruotaa. Huippu hyvä video, niin jos et ole katsoa, niin saattaa mennä katsoa tämän videon jälkeen. No, voin laittaa tänne alle. Mä en muista mitä tulmas on näissä. Ei sitä mitään tulmas oli, mutta niin ja niin, eli sanoin, että tässä videossa näytän siis toivon mahraa. Sitten eilen sitä toripallon pelaamista näytin. Tänään vähän ja näitte äsken, kun mä avasin tassihuoneen, laitoin sinne. Mutta nyt me mennään. Mä näytän teille mun vajan. Mä teen oman vajan. Tonne suuntaan mennään. Videon paneja. Ja tääti on tanotti ja tomatti muti. Mä sain tän. Mutin ei oo tanotti, mutta tää on. Näitäkin saa samasta osoitteesta. No niin, hyvä. Mahtavaa tätä, että mä vastaan tätä. Myös sinne minuutin äästä. Hyvä. Tässä on siis jutut ja myssyjä ja maista.
Mennään sut tonne urastu vai jotain. Mitä mitä. Hyvä. Toi ihmetellitte, että ois tää se mun vaja, niin ei oo, tää ei oo mun vaja. Vaan mun vaja on, tää voi näyttää ihan tyhmän, mutta tähän tulee, tai on tulossa mun pöydät, tai hyllytöt, mihin tulee ne tiluvimeiset, kasaan naurat. Pieniä, tulee semmosia pieniä purtteja, niin se sitten, tähän se sitten rakennetaan. Tota mun vaja. Mut minä tätä mä avasin tämän. No siinä on se syy, että mulla on pyörä täällä, niin se hema säilytään täällä. Eli pyöriä me säilytään täällä. Ja täällä me sitten... Mä näin peikossa näin, me säilytään pyöriä ja joskus mä katselin jopa tai pyörän eliö, niin ne on täällä tai pyörän pomppuja. Mutta muuten, tää on siis mun pyörä tässä, eli mun pyörä on täällä. Tai jos mä haluun täällä vaikka nyt jos ennen kuin toi mun vaja tehdään, niin suunnitella täällä. Mitä siinä vajaa tulee? Ja tää on ihan tämmönen, no ei se voi esitellä tää. Tää on ihan tämmönen perusvaja. Siinä on pyöränhuoltotavaroita. Siinä on rentaita, meloja. Tämmönen. Ja tässä on tää siis tää pöytä, missä voi siis latentaa ihan tää. Siis latentaa ihan tää laista ja asioita tai tällaista. Ja tuossa mä sanoin, että tuossa tulee siis tähän. Tähän se mun vajan, niin se tulee siis siihen, mutta mä suunnittelen vaan tässä vajassa, että mitä siellä, että miten ne pöydät tulee ja miten mä pöydän laitan. Mut mä laitan sitä tonne tilppanille, jos sieltä löytyy tai tulee täteen vähän noita työtaloja ja mä esittelen ne sitten. Tää saattaa tuvaamaan siellä, mutta esittelen ne työtalot sitten, kun mä tuun. Nähdään. Tää huone on kasvihuone. Tänne mä laitan noin mun, mitä mä oon isuttanut. Tänne ja tänne tulee toiset tavarat. Haetaan ne tuot sisään. Nähdään tuot. Ja sitten laitan muut tavarat, noi taas vitset, tai mitä vaan ollaan taas otettu, ja nää se eteen. Tässä tirppanilla on pyydän pöydän, että saa tänne kaikki tavarat. Nyt mä esittelen, mitä me ostettiin sieltä tirppanilta, tai mitä löytyy. Teippi, ja teippiä. Mukset, remmejä.
mittanauha, vasara, tommonen juttu ja vatsa. Tää vasara vatsa taas euroa. Missä se on? Toimeala vatsa mittanauha euron. Nää vatsa 1,99 1 euroa mun mielestä. Ja sit tää matsa, tää matsa 4 euroa. Tommaset sit sitten on ja plus poratone. Pora ruuvivänin ja sitten löytyy noita ruuvimeisseleitä ja nauroja ja semmosia. Ja mä aloitan tätä. No niin, nyt mä sahan lautoja tohon mun ojaan. Mä otan sahan nyt tohon, niin näytyy tosiaan. Nyt. Hyvä. Hyvä. Pitää leikata oikein mittaisesti. Leikata oikein mittaisesti, että ne mahtuu sit sinne. Nyt saa toista puuta. Löytyy vaja. Nyt löytyy minulta oma vaja. Hommassa on tehnyt vaja. Ja nyt mä näen miten porataan. Reidä, mut hyvin varovasti. Tuohon. Tääpä semmonen juttu. No niin, nyt! Se pitäisi olla ehkä alla. Mä haen alle jontun puun alle. Ja nyt mä vasta venän sen. Sen leijän siihen.
laittaa se. Oho, vedetään noin seleitä. Tuota. Sitten vedetään vielä lisää. Tähän tuot. Niin. Ollaan pelaamassa toripalloa nuutalla. Sen takia, että ollaan toripalloa pelaamassa. Soitta. Muuta perustelua. Ja se on se nuutalla, kun otetaan tää tuolla palaa. Täällä on tästä 3 toria. Päivät oli pihalta. Sillä päivät on sillä vaiheessa, että voi pelaa sitten tuolla. Taas muuta toria, mitä on vähän rikki. Tai jättää tätä verkkoa. Mitäs tuolla tämmönen ääni? Niin. Se on hyvä siinä. Meidän on 5 toria tästä tänne. Ja sit mä tuun vaan lopetut sen. Ja sit mä sanon mun väliin. Eli 5 toria sit menee. No tee 5 toria. Toi. Tosta. Muista tajuttaa. Jos mä hei, jos se pompottaa tohon. Vai mä itse tälle? En voi. Mitä aina mennä tälle. Ja tämä mennään taas eteen. Ehkä pitää ääntä. No siinä oli jo yli 5. Nähdään tuossa. Nyt mä näytän pallon pomputettua. Pomputtelua. Mä toivon, että ei vii sitä mun pomenaa tai niin kirjaa. Jäädä, meidän ja yhden. Ho? Yhden tori. Mä en vielä pelaa toripaloa, mutta se on vaan mun. Jos tyttäisit tässä videosta tästä toripallon, tai no mitä mä kuvaan niitä videosta. Niin pistä peukut ylöspäin tai alaspäin. Ja työ on tänä viisettä vielä tilannut. Ja, meillä vielä pari tuli tähän. Vaan vähän sitten teille tässä opetuksessa. Ja sitten mä toisella. Me nähdään seuraavasta videosta, mitä on YouTube-videoista. Että me mennään sitten tuonne Kesän Lappiin. Me lennetään sinne, kootetaan ehtää auto sieltä. Ja tota, isä mun vehtä mun tulee sen sitä, mutta mä pyydän, että puhetta. Mä en tiedä, mitä video tulee, se tulee ilu, että voi olla, että tulee taimeitten ottaminen iso juttu. Mutta tota, minä sanon, että viittää ja tuittaa tähtä videoa näin, ja video on muin.